maanantai ei aina ole hyvä päivä, mutta kyllä mä koen, että vaikka olisi vähän tahmea maanantai, niin sit se, että pääsee johonkin kivaan palaveriin ja käynnistettyä viikon kivojen työkavereiden kanssa, niin sillä se voi kääntää hyväksi päiväksi ja hyväksi viikoksikin sitten. Meillä on semmoinen elolaisista koostettu tennisporukka, niin joskus jos on ollut sunnuntaina meidän tennisvalmennuksessa vähän tiukkaa vääntöä, niin sit voi maanantai-aamun palaverissa olla vähän vakavaa, jos on ottanut kovasti takkiin siellä, niin se on semmoinen yksi ainakin. Erityisen kiva on mun mielestä, että on tosi kivat työkaverit ja kollegat, joiden kanssa sitten niistä vaikeistakin asioista, niin niiden välissä voi sitten vähän vitsailla ja vaihtaa kuulumisia ihan muustakin elämästä. Sitten tietenkin ehkä niin kuin työnantajana elo on tosi joustava, että huomioidaan se oma elämäntilanne ja työpäivässäkin on hyvin etätyömahdollisuuksia, jossa sit saa sitä joustoa siihen arkeen. Ja oikeasti on semmoinen olo, että jos on joku semmoinen huoli tai joku murhe, niin on välittävä esihenkilö, jolle voi sit kertoa siitä, niin sekin on tosi, tekee siitä työarjesta semmoisen, että tietää, että siellä on joku, joka välittää. Tehdään rennolla ja hyvällä fiiliksellä niitä tärkeitä vastuullisia asioita.